No niin, 33 astetta etelänipaa. Nyt saadaan, tässä on 4,45% Etelä-Afrikassa valmistettu huontaisin menetelmin. Sen kummemmin tässä ei kerrota, tässä nyt lukee jotain. Hieman mausteiden, vihjaus mausteista aromissa, mutta toffeenlainen aromi on hallitseva. Ehdoton makeus antaa tietä miellyttävälle ja viipyvälle kermaisalle crème brûlée-laiselle happamuudelle. Tämä on mallasta ja humalaa täydellisessä liitossa. Eli tämmönen tää oli Bostonin, joo, näitä on muutama maistettu. Tässä se sitten on tämmönen kuparittava, hieman semmonen hapan aromi. Kieltämättä ehkä jotain pieniä hedelmän vivahteita. Ja maku on semmonen, no kieltämättä hapan, semmonen mökin palanut. Mutta myös kermainen, aika jännä. Tämmönen täyteläinen. Ei paha, aika hyvää. 4/5.